tää tuli tehdä? Miksi? No miksi pitää tuli tehdä? Niitä takia tuo sähköpakko. Ai niin joo. No ei odota sitten. Olisi ollut kaasu tarpeen. Mitä? Kaasu olisi tarpeen ollut. No niin. Siellä oli tää kepun, tää Anton Keklun, tää ääniharava. Joo. Niin, ja se on ihan järkevä tyyppi kanssa, ettei siinä mitään. Niin. Ja hirveän hyvä henkinen, että se oli 10 ihmistä. Sitten se oli myöskin Sääksjärveltä se. Se oli tavallaan niin kuin, jota muut ei tuntenut ennestään, tämä Karlo. Aha. Siis tämä meidän koulukaveri. Se on arkeologi. Aha. Ja no se oli se. Antoni on varannut 14.3. kunnantalolla tilaisuus, jonka järjestää kansanliike Mäntsälän ympäristön puolesta lentokentän rakentamista vastaan. Aha. Ja siinä pyritään jopa saamaan sitä kepun kansanedustajasta vanhasta, joka pyrkii jopa kepun puoluejohtajaksi ehkä. Siinä muutenkin kansanedustajia ja katsotaan, että Mäntsä niin kunnan päättäjille ei ole varaa jäädä pois siitä. Sitten pyritään hankkimaan niin, että ikään kuin esitetään se kunnanjohtajalle niin, että me tehdään sille palvelu sitten, että me järjestetään niiden puolesta tämä niin tilaisuus, koska useinhan niistä yhdistyksiltäkin rokotetaan jotakin kunnantalon käynnistä. Mm. Se oli tosi niin kuin... Mä olin aika pettynyt silloin, kun Jarla rupesi poliittiseksi piirtäjäksi. Tuntui, että fingerporikin meni pilalle. Mutta tänään mä kyllä ostan jutun. Elikkä Putin esittää pientä joutsenen tanssia. Ensi hyppää Georgian, sitten Krimin, Valko-Venäjä siinä jeesaa ja Ukrainan päälle. Ja sitten on Niinisto niskat jumissa odottaa seuraavaa hyppyä. Nyt kun oli tämä Naton kokous ja Niinistö ei ottanut esiin Suomen Nato-jäsenyyttä, niin mä pidän sitä isona virheenä. Nyt on aika mennä Natoon ja reippaasti. Putinille ei tule enää mitään mainehaittaa siitä, että se hyökkäisi vielä seuraavaksi Suomeen. Biden on sanonut aivan selkeästi, että mitään ei-Nato-maata niin ei puolusteta suoraan. Niille myönnetään vaan apua. Ei Suomi tee mitään erikoispoikkeusta, niin kuin me on aina kuviteltu suhteessa Venäjään ja Neuvostoliittoon.